Moi! Mä tällä kertaa halusin kokeilla tehdä tämmösen vähän erilaisen videon, mitä mä en oikeastaan itse ole aikaisemmin tehnyt. Mun mielestä tää kiteyttää oikeasti tosi paljon sitä, niin kuin, mikä on mun yksi lempiasia Suomen kesässä tai syksyssä. Se, että voi mennä yksin haahuilemaan tonne mettään ja voi vähän pitää noskia päällä ja katsella maisemia ja käydä metsässä etsimässä sieniä ja marjoja. Se on oikeasti tosi mukavaa, varsinkin yksin. Sä voit vaan olla ihan rauhassa ja saat omille ajatuksille vähän aikaa. Kertokaahan toki mulle, mitä ootte mieltä tästä videosta ja tehtäisikö me tämän tyyppisiä videoita ehkä joskus toistekin. Oikein paljon kiitoksia, että katsotte tämän videon. Ne oli Mr. Tuomo, jos on taas mun puolesta ensi kertaan. Morjes!